on siellä putkes. Oli putkes. Ei ole se oikea, just se. No, plantti on sit B. Sä kuulet, että se tulee sieltä. No mä luulin, että ne oli plantannut A:lle. Joo, me plantas B:lle, sä kuulet se tik tik tik. Mä kysyin, että plantas kyllä A:lle vai B:lle. Joo. No, mut se kuulet, se tuli sieltä. Mä sit voin... Vittu mä frame, okei. Okay. Mini and spike down mid. Hyvä. Vasta varmatkaan se. Hyvä. Kato, tää on kun ei osta mitään. Niin lapat samat varusteet kuin meille. Mitä vittu? One enemy remaining. Flawless. Keep it up. Spike spotted B. Once more into battle. I'm not tired. Are you? I'm out of here. Once more into battle. Chamber kysyi, että varmaan se kämpi, että sillä on nolla tappoa. Jep. Ja sä oot meidän top fracker. Jep. Pitäisikö sen vähän ehkä, niinku, you know, ottaa malleja? Olla hiljaa. Jep. Ottaa vähän malleja, niinku. Koko ajan tulee sinne midiin. Midi kyllä näyttää olla tätä tyhjä. Can you, is mid? Is mid, can you? Toi ei oo mid, toi on long. Siellä on vielä. Ai vittu perse. Spike down A. One enemy remaining. Vähän kämpäsin ton mun. Mä oon mun ihan vitu hieman chamberin, sit mä kämpäsin. They will make mistakes. When they do, take advantage. No voisko toi laittaa toi chamberin vaikka vittu sen pomminsa tai sen vittuun hälyttimeen tohon johonkin niinku helpoon paikkaan? Se varmaan osaa. Nyt kato, kuka ei kato longia? Kuka ei kato midi, jos mä poistun midistä? Niin silleen, että mä yhden hoitaa longin, että tän midin. Aika vähän vaikeeta. Joo. Mä kertaisin longin, mutta ehkä... Oho! Tänne tuli joku pommi juttu. Joo, longi, se oli joku. Ehkä. Spike planted. Aha. Yksi A. Joo. Go away fast. There's two B elbow. Okay, two B elbow. One more on you, one more on you.
nappannut sitä. Mä en emove demote. One enemy remaining. That's one side, close to you, there. Yeah. Good job. Voimasta. No, sen sieltä ostais vaikka meille, niin voisiko se saada vähän tappoja? You want to play? Let's play. That guy down. Elbow. Enemy remaining. Spike down B. Takaa tuli. Tää on kato, kun mä en katsoa nyt molemmista. Se oli siellä nestis. Ei, toi on neste. Yeah. Neste on se, mistä mä kurkin, jos mä olin. Mä olin aina, joka kuoli. Niin toi on window, joo. Mä en tiedä, onko se joku pälkäni täältä. No toi kato, kun se tulee longista, niin emme pysty tehdä siihen mitään, kun meidän katsoa tämän midin. Jos pystyt vaan katsoa sinne longiin. Kato, me pystytään roteittamaan tuonne aalle. Sun ei tarvi mennä sinne, sä voit vaan katsoa sinne. Ja vaan niinku liikut vaikka edestään. Heti kun sä näet jotain, niin sit mä tiedän, että siellä niinku tapahtuu jotain. Okei. Saa. Mä voin kurkkaa. Face your fear. Go go go. Spike planted. Enemy spotted A. One enemy remaining. Kato mitä finisher. Mulla on raa. Okay. I can buy for you. I'm out of here. Pingi vähän korkea. Kyllä. Joo, mä olin äsken. Ei nyt oo, mut aikaisemmin oli esimerkiksi packet lossi joku. Don't worry. I'll keep them quiet. Mulla on nyt aika paljon rahaa, että mulla on laitettu ja varmaan oppihaastat. Joo, niin on myöskin täältä B, ainakin se yksi kuoli ja vielä chamber. Ai, miksi menin sinne? Joo, me ei kannata mennä longiin. Muuten käy noin. Who's next? Miksi mä en kattonut sen? Mä just katsoin vittu puhelinta, kun äiti laittoi viesti. Spike planted. Teleport's ready. I know exactly where you are. Taksa tuli. And now he's dead. Älä, mä sanoin, että yksi sellaista longi, että me ei tarvitse mennä ikin sinne. Joko sulla on oppi, tai sit niillä on oppi. Ja niillä on tosi paljon rahaa. Niillä on varmasti oppi. Ne voit vaan kärsivällisesti katsoa sinne, tai sit voit poistua siitä ja lähteä vaikka alle. Tai otetaan vielä.
Pitäisi olla kato hyökkäyspuolinen mappi. Niin meillä menee sinänsä ihan hyvin, koska meillä on puolustuksia paljon. Täällä on hirveä. Kavalkaadi tulee. Joku nähti, Joru nähty B. One enemy remaining. Spike down B. Spike spotted B. Puukottaa se. You wish. Kato, mulla on nyt glitch-oppi. Joo, vaikka se just tehdä vaikka noin. Kunhan se näkyy minimapissa näin ite näit, niin se riittää. Mistä me tiedetään, että ne joutuu mennä alle. Tai pussaa siitä. One enemy remaining. But alas, they are dead. Tää Joru oppi aika huono. Stand calm. We are Valorant. We are fighters. I can bar for you. Race. Go, go, go. Can I get a drop? Thanks. Clear to engage. Weapons hot. You want to play? Let's play. You have deployed. Enemy spotted mid. Get down. The move begins. Spike down mid. Got it. Enemy spotted mid. Joo, midissä on kuollut kaksi. Kato tätä. Who's next? Lähti varmaan alle. Spike planted. Kata. Last round in the half. Load up. We're not coming back. I can buy for you. I can buy for you. Go, go, go. No, master video the phantom, mitä? Does anyone have funds? Täällä on A. Aa, pirset pillu, vittu. Okei, ne on kaikki B:llä. B:llä? Joo. No A kuoli joku.
Spike planted. Face your gear! One enemy remaining. No one walks away. Knife deployed. Requesting manual reset. No, mitä helvettiä? Mitä vittua? Mikä se ei enää? Ei, kyllä mä en. Se oli vedetty puoleen. Mut miksi teki noin? Switching sides. Meni paljon oli äsken aikaa? Mä en tiedä, se ei, ihan hirveästi. Can I get a drop? Thanks. 现在晚上等会我再说，我现在我听不见，也没法接电话，然后我等会打过去。Let's get this done. No, miksi sit osti, jos se afkaa tän roundin? Niin kun se osti muille. Down A. Right, loppu. Näin, mä näin ne. Last player standing. Mun ei tarvi kurkkaa siellä. Jaa, okay. Ei saatana. Me ei tarvitse kurkkaa, jos kunhan sä näet, jos sä oot yksin, niin sä voit vaan venää. Jos sä kurkkaa, sä laitat itseäsi vaaraa, koska sen jälkeen niitä ei tarvitse enää katsoa sinne ollenkaan. Tai ne voi vaan niin mennä sinne rauhassa. Mäkin laittin ostaa vaan shortin. No, meitä on 4. Ai totta. Se vasta tuli takas. Menkää vaan vasemmalta sisään. Se ei saapunut, mitä se? Mä tiedän, miksi teki noin! Together, we will bury them under their transgression. Under their transgression. Lost my co. What's co? My cock? Quick feet, quick trigger. Hei, toi tuli takas, mutta sit se ei tultkaan takas. Turatettava. Uudestaan sniper. Mid.
täällä. Niin vittu osui se kaksi. Kuka missä? Kuka missä? Thank you for telling. Mennään aaleissa. You can tell these things, babe. No, mä olin laittamassa siihen pingaamassa, mut sitten... Sä voit myöskin sanoa, kun meillä on niinku puheen väli. No, en mä tiedä, mikä se oli. Okei. Okay. That's why. Niitäkin lähti joku. Yeah. I'm out of here. Whatever they're doing, I like it. Ai se otti mun. Älä mene enää sinne, tuu pois vaan sieltä. Me ammuttiin se, että tietää, että me ollaan siellä. Sama kuin ne tietää, että me ollaan siellä. Takaa, spawni. Reloading. Tulee oikea treena. Hyvä. Lataa, miten sä vaihtaa, että lataa? Siitä tulee. En korkea. Lataa alhaalla. Baby, jos ne heittää abiltejä, jos me ammutaan ne, tai jos me ei ammuta ne. Ne näkee meitä, tai sit me ammutaan ja me kerrotaan, missä me ollaan. Eipä se voi jäädä enää sinne. Me ei tiedä sen jälkeen, missä me ollaan. Tai voit jäädä, mutta ne kyllä tiedät, ne kyllä varmasti olettaa, että sä oot myöskin siellä. Silloin pitää reagoida siihen. Aika hyvin ampuu fissi. No joo. Ampuu muokin päähän. Charges, check, check. Brakes, nowhere in sight. Going A. Vähän vitusti rahaa, niin on varmaan oppi. Niin. No, suosittelen pelaavan sen mukaan, että niillä on oppi. You want to play? Let's play. No nyt ainakin me tiedetään, että niillä on oppi. Niin sä olit menossa. Sä olit menossa eteenpäin. Vasemmalta tulee ja se takana tyyppi. Minne sä olit menossa? En mä tiedä. Tää mennä silloin suojaa. Olisiko nyt kerrankin semmonen 5v5? Voidaan pelaa vaikka vähän passiivisemmin. Minun tarvii puskea sinne sisään. Ollaan nyt kuoltu 5 roundia putkeen. Katso vaikka mun selusta, niin sun tarvitse tuoda tänne. Koska mä en oo menossa eteenpäin. Nyt voit tulla, kun sä näet, että mä sain tapon. Niin, kato. Missä se on? Vittu se tulikin sieltä.
Sen lääkki. Right if you get first pick. Niin kato, jos mä saan sen tapon, jos mä menen sisään, niin sä voit tulla mun kanssa sisään. Se, että sä siihen kattoon, niin se ei enää... Jos sä kuolet, niin mä en pysty vaihtaa sua. Jos mä kuolen, sä et pysty enää treidaan mua. Heti kun mä saan sen tapon, niin me mennään sisään. Cypheri joutuu pitää tätä B:tä. Onks niillä oppeja? Niillä on vitusti oppeja vielä. What? Taitaa tulla häviö. Last player standing. Mitä vittu? Varmaan toi ampuu kanan nopee. Juosten. Joku tulee takaa, tää ei reagoi. Melkein jäädä vaan sinne kattoon. Mitä kuitenkaan saa enää pommia. Pommia. Okay, which gun to pick this time? Tää on mennyt mun ohi. Face your fear! Siellä oli feidi siellä, jos sä katoit. You're fucking trap. Olisiko toi ulttaa joku päivä? Se ei osaa. Se ulttas vissiin äsken. Ei tainnut mitään aikaa. Älä tuu tänne, menitte mukaan. Hyvä työ, se oli hyvä. Se oli mega voitto. Also. Me voitti 8 putkea. Hmm.
I'll show them. Going A. Going A. Going A. Flashbang. Ai vittu, se ampui nopee. Pitää olla hitaasti. Ei tarvii. Ihan vitu lyhyt matka. Reagoiks hän? What the fuck? Se oppasee vieressä. Älä kato sinne. Mene! Nyt mene! Oi, ei enää! Nyt sun täytyy lataa! Sä tapoit yhden, ne joutuu lataa, niin sit vaan meet, kyllä se oppii. Mä oon sika hidas ase. Niin syy, miksi aina vaihtaa se ase, kun oppaa, kun ei se pysty ampua enää. Niin sit vaan meet, kyllä se oppii. Vähän turhaa sitä on niinku jäädä siihen. Sä annat sille vaan uuden mahdollisuuden ampua sua. Se kyllä tietää, missä sä olit, kun se joudun näki sut. Se Chamberkin varmaan näki, missä te kaikki olitte. Hässä on tapettu ne kaikki siitä. Flashbang! Mitä? Mitä tapahtui? Oh my god, I made a mistake. Wow, you can flame me now. You should play crush price for things like that, like you should not play Valorant. Everyone's motor functions okay? I know humans get tired. I tried. Go. Mitä tietää, milloin sun pitää swingaa ja mennä suojaan? Sorry bro, I'm on my nerves. I have a ranked LAN after and I need to train with the French accent. It's down, guns up, get deadly. Joko tää menee jatkojuttuun tai tää menee... Voittoon. Enemy B! Ku tulee? You want to play? Vittu, mulla ei flashi. Ei pysty kurkkaa tuolta, kun se saattaa loppi. Cypher Veos. Ui vittu se. Vasen Cypher. Kato tälleen, kato. Heti kun mä näen, että sä meet sinne, niin sit mä menen sun mukaan, niin me saadaan tää tappo. Miks toi lähti tonne? En mä tiedä. Silleen, että sut pitää pystyä vaihtaa, vaikka me tietää, missä se on. No. Lähden toki kun hyökkäys ihan vitu huorosti. Mä oon mitään aikaiseksi hyökkäyksessä. En mäkään oikein.
Oo, mä sain kultaisen tähden. Enkä hyvä. Sniper tappu mut 0 kertaa. Mä oon kaikki paitsi feidiä vastaan tähti.